No niin, nyt voi tulla tänne konehuoneen puolelle. Tässä katsoa, mitä täällä tapahtuu. Mikä se vaihe tässä on menossa? Tässä vaiheessa kone varata. Siinä pannaan tuonne iso filmirulla pannaan niin sisään. Joo. Sen jälkeen se pyöritetään tänne. Tuttureille, missä se kiertää tänne. Se menee aika monen reitin kautta. Monen ruoan kautta. Se menee niin ylärullasta alarullaan ja joo. Välissä menee tuon objektiivin. Joo. Objektiivin läpi sitten joo haluaa. Miten paljon tuohon yhteen rullaan sopii filmiin? Siinä on suurin piirtein 500 metriä. Puoli kilometriä? Puoli kilometriä. Joo. Ja kuinka paljon tuohon yhteen elokuvaan? Yhteen elokuvaan menee sanotaan noin keskimäärin 2500 metriä. Aha. Tuohon puolentoista tunnin elokuvaan kuluttuukin sitä. Joo, eli 2,5 kilometriä. Niin on. Joo. Seitsemän. Ai niin näytökset alkaa 7. No ne joo, kyllä. Ja yksi näyttö sillassa? Yksi näyttö sillassa. Joo. Ja nykyään ennen oli joskus sillassa 2. Joo. No joo. Jos kun filmi on pyörinyt tuolla koneessa, niin sen jälkeen se pelataan takaisin. Tuo ryhmän saa ne vanhat käsikoneet, ihan käsikoneet. Filmi pelataan takaisin alkuun. Sitten alemmat täällä on, mikä tuossa on. Nääkin tehtiin aikaisemmin käsin nää kaikki nää pyörityshommat. Joo. Meillä on nykyään siinä tuollainen sähköinen moottorilla pyörittää sitä. Joo, ja kun on noin isot rullat, niin ei tarvi niin usein vaihtaa tätä kelaa näihin koneisiin. Joo, näähän tiedä, että meillä on. Nämähän vaihdetaan kyllä, että se on sieltä suuri, että se puoli. Niin. Puoli kilometriä, mikä on kelassa ja se ei oikein vaihdeta. Joo. Mikä on isommat koneet on sellaiset, että mennään suoraan filmiin. Niin. No niin, nyt taitaa olla kohta jo kello 7. Saapii kohta näytös alkaa ja me lähdetään tuonne alakertaan katsoa tätä. Mikäs tää komedian nimi olikaan, mikä tänään täällä on? Mies haastamassa 2,5. Aha, se on varmaan hauska juttu. Se on hauska tunne. Okei, se kannattaa katsoa. Kyllä. Okei. Lähdetään sitten alakertaan. Hyvä on paljon, mutta minä The Honorable Alan Dean.
Oh.